Tervetuloa tänne. Tämä on Crystal Diversin majoitustila. 6 € per yö per kärsä. Ja laatu on sen mukainen. Lähdetäänpäs tästä. Sähköpääkeskus. Tähän ei oikeastaan kuulu mitään. Ei edes vessapaperia. Televisiojohto on. Täällä on tämmöiset hässäkkäverkot. Ei pääse murhaajahyönteiset sisälle tai pääsee täältä. Pilipali pääsee kulkemaan näin. Sänky on pehmoisa. Saniteettitilat. Joo, lämminvesimahdollisuutta ei ole ollenkaan. Tuolla peremmällä siellä on tuo kaivohässäkkä. Tuolla noin, tuo kaivohässäkkä. Siinä on se seinässä oleva reikä, on se mistä vesi menee pihalle, koska tuosta lattiassa menevästä reiästä se ei mene pihalle. Tämmöstä. Hei, hei! Nonni. Ja hieno perseethän kyllästyi sitten kusiläävään ja päätettiin kuin tuksut tulla Glamour-hotelliin tänne Regaliin, joka on jo vanha tuttu. Täällä on kaikki hienoa ja high-techia. Ovetkin aukeaa. Oho. Pidä sitä siinä hetki. Näin. Käydäänpäs perimpään. Nykyaikaiset sähkövalot. Ja käymmepä WC-tiloihin. Sekä kylmää että lämmintä vettä. Vesi tulee. Oho. Täällä on muuten paikalliset on keksinyt tämän kaatojutun vähän eri tavalla kuin mitä meillä Suomessa on totuttu, että kaato onkin tällä viemäristä tänne poispäin. Mutta ei se mitään. Tässä on näppärä suihkuosasto, jossa luuli, että on saanut sukeltajan taudin, kun oli semmoista pientä kihelmöintiä kehossa samalla kun käytteli tätä käsisuihkua tässä näin, mutta totesin tässä sitten suihkussa käydessä niin yleensä täällä lotraa tällä härvelillä, niin kun mä siihen menin koskeen, niin sittenhän saa sähköiskuja koko ajan tasaisesti, että kun tätä käyttää, niin ei saa sähköiskua. Mä en tiedä, onko tällä mitään tekemistä asiaa, mikä täällä on tämmönen luukku, jossa on täältä näin sähköpääkeskus, näin tälleen näitä näppärästi alojohtoja. Täältä voi kuva ei tulla näyttämään, täällä menee niin vesijohdot menee tässä näin ja sitten nämä sähköhärvelit täällä. Tää oli auki, kun tultiin, pistin sen kiinni, koska rotat juoksentelee, käyttää tätä niin kuin kätevästi kulkureittiänsä tässä sitten. Ja ne joskus vähän pitää meteliä. Näin. Täältä löytyy oivallista Chan-olutta. Herkkuja. Täältä löytyy muun muassa tällainen vihreä tikku, jonka ostettiin äsken marketista, kun huomattiin, että kun täällä ramppaa näitä kiinalaisia turisteja, niin perkeleesti. Ja ne ei syö jostakin syystä tuolla ravintoloissa ollenkaan, vaan ne ostiskelee tuolta 7-Elevenistä tämmösiä kummallisia eväitä, joita meillä tässä on. Tässä on muun muassa CP, vihreää mönjää, jonka sisällä on ruskeampaa mönjää. Sitten ei mitään hajua, ei, tässä ei ole niinku länsimaisen kielen kirjaimia ollenkaan. Tämmöisiä mokkuloita, mutta tossa on possun pää. Epäillään, että ne on joko possulle tai possusta. Sitten, tässä lukee jo sentään. Pork and shrimp sumai. Mitä hyvänsä se sumai nyt sitten onkaan. Ja kaiken kruununa. Täältä löytyy Chinese herb boiled eggs. Tämmöisiä ruskeita kiveksiä. Näitä kohta maistetaan. Thank you.
Thank you.
maistetaan, mitä ne kinukit täällä oikeasti syö. Aloitetaan tästä vihreästä jutusta. Nää on nyt sitten, täällä on tämmöstä muhjua. Ja sitten tämmösiä esinahkoja. Avataan muhjupussi ja... Oho, kas. Noni. No jopa se on herkkua. Kastikin maistuu jollekin, mutta... Joo. Kivaskempia. En tiedä mitä on. Sit. Punainen paketti. Samannäköisiä esinahkoja. Erivärinen kastike. Oho. Maistetaanpa sen sinne pelkkää esinahkaa. Ja paskempaa. Kastike. Oho. Hei. En tiedä mitä on. Mutta possun kuva oli. Sitten taas uhikumma paketti. Tässä ei ollut mitään muhjua mukana, vaan pelkkiä lihapalleroita tai mitä hyvänsä. Hyvin kakkarapuinen. Ja sitten viimeisimpänä, vaan ei vähäisimpänä, munaskuukkelit. Voi jumalauta. Tuolla sakset tuo pussissa. Sakset. Johan nyt jumalauta. Kiinalaisen kumma muna. Ei huono. Hyvä. Bon appetit, sano paikallinen. Nöp, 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 nöp